Paljon on aihetta Ollilla kiittää. Jumalan lahjoja Ollille riittää. Jokainen päivä on aamusta varhain. Jumalan armoa lahjoista parhain. Kätesi Olli nyt yhteensä liitä. Kaikista päivistä Jeesusta kiitä. Tietää saat varattu sinulle juuri. Jumalan rakkaus siunaus suuri. Ja aurinkokin yrittää näkyä. Täällä oli niin pimiää ja vesisade, kun mä tulin. Pikkunen tihkusade. Mutta se ei haittaa karpalon poimimisessa. Ei pätkääkään. Kun ne on muutenkin märkiä, olkoon ilman mikään hyvänsä. Siinä olisi lääniä joku 100 hehtaaria. En tiedä. Pitää vielä varmaan termospullollinen poimia noita, kun tyhjennän tuon termospullon. Ei vihtis muovikassiin karpaloita. Osa on kypsiä, kovinkin pehmeitä. Mutta näin on mennyt tänään. Kiitos Herralle. Halleluja. Ja ilma on mahtava. Voi että on hieno keli olla täällä. Tuuleekin, ettei kärpäset häiritte hirveesti. Hehehe. On niitä alkanut kiertää tuossa koko ajan nyt, kun aurinko pääs paistaa. Siinäpä se. Tämän päivän saldo.